Hei kaikki ystäväni, hello my darling friends, privet, дорогие друзья. I'm Matlena Aalto from Lappeenranta, from Finland, and I was nominated by Minna Nikula from Taipalsaari. Minna Nikula on auttanut minua luomaan oman bisneksen Foreverin avulla. Juon hyvin paljon aloe veraa, meidän firmamme päätuotetta, ja huomaan, että se antaa minulle energiaa ja se tekee kaikin puolin minulle oikein hyvää. Tässä on minun annokseni. Juon joka päivä aika paljon tätä aloe veraa. Tässä on miehelleni. Ja tässä on sitten meidän koiralle. No niin, oota hetki, kohta saa mamma antaa sulle aloe. Noin, ole hyvä. Aloe vera is a new sexy. I really want to nominate everybody to drink the aloes every day. But for this Aloe Nekan nominate challenge, I want to nominate Tea Rautiainen from Savonlinna and also Merja Rantapere from Kuopio. So girls, you have only 24 hours, so go go go!